Mitä vittu luita täällä? Onko täällä naisvihaa ihan edelleen? Koko porukka. Joo. Se lähtee toi kertsekin silleen, että se niinku... Se on vittu just vitun ääniraidot saatana hienomasti. Kuunnellaan vielä. Yritän tunettaa toi loppuun. Meillä on oikein ölissit tonne tossa alussa. Kaiken näköistä. Saanko mulla olla vai? Joo joo. Okei. No, mä en nyt voi plugiks muuttua. Kuka vittu tuo tänne luurit, jos ei oo plugia? Varsinkin kun se vaatii joku vittu oman plugin. Niin. Kosolaa turpaa. Naama. Naamaa. Vittu rap. Lyö sitä turpaa naamaa. Maailmat tietävät toisiaan, on jo pieni henkinen krapula. Oliko tämä nyt sen arvoista? Ei yltävämpi! No 15! No ihan! Mitä? Veton väliä! Mitäs? Elätyy niin paljon unohtaa mitä huutamassa. Joo, meni rytmi vähän. 7 on nellukoni, 10 ei särpäipi, 15, no! 15! 15! Siihen asti meni vitu hyvin. No niin meni. Otetaanko me 15, no. Otetaanko toi varsinkin toi IU! No niin vitu hyvä. Vittu jees. Kyllä. Ihan vitu. Hyvä! Siinä sulle. Siinä mulla.